Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on iltaruuaksi tänään toi uunissa paistettua pakasteseitä. Ja sitten tuossa on vähän jäänyt perunoita, niin ne oli mukana tuossa loppuajassa tuolla uunissa. Katsotaan nyt onko kypsää. Vähän kuivaksihan tämä näin vetää, mutta nyt tässä on rasvakiintiöt niin täynnä, niin päästäisiin tuosta jotain vähän maistiaisi. Aika herkkuu on kyllä kieltämättä. Hyvin onnistunut. Tuossa on vähän sitten perunaa, tuohon voita ja suolaa mukaan. Eli vaatimattomat näyttää, mutta niin paljon tuosta tullut nyt rasvaa syötyä, niin täytyy välillä syödä tälleen taas kevyemmin, mutta maittavasti. Joo, hauskaa lauantai-iltaa kaikille ja onnea Lottoon ja muihin, mitä jos olette pelanneet.